To, co teraz usłyszycie, jest to komunikat Mayday nadany w dzień zatonięcia promu MS Estonia do znajdującego się najbliżej statku Silja Europa. Odnośnik na dole przeniesie ciebie do pełnego odcinka. Zostaw suba i lajka. Europa Estonia. Silja Europa Estonia. Estonia, this is Silja Europe, replying on channel 16. Silja Europa. Estonia, this is Silja Europe on channel 16. Silja Europa Viking Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, Mayday. Silja Europa Estonia. Estonia, Silja Europa, are you flying, calling Mayday? Estonia, what's going on? Can you reply? This is Estonia. Kuka se on siellä? Silja Europa Estonia. Yes, Estonia, this is Silja Europe. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apuun ja pyytää myös Viking Linein apun? Joo, Viking Line on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa sun position? Siis meillä pätkitään, meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä. Okei, selvä, ryhdytään toimimaan.